Mun nimi on Niko Siponen Siivouskaupasta. Asuntoa myydessä on hyvä muistaa, että puhdas ja siisti asunto myy helpommin ja nopeammin kuin likainen ja huonosti hoidettu. Erityisesti WC ja keittiö pitää olla puhdas ja hyvän tuoksuinen. Myös ikkunat pitäisi puhdistaa, jotta valoa pääsee sisään asuntoon. Meiltä saa palveluita niin yrityksille kuin kotiinkin, ja me ollaan vuosien varrella tehty paljon asuntojen myyntisiivouksia. Muistathan, että kotitalousvähennystä voi käyttää myös tänä vuonna. Siivouksen voi tehdä myös itse. Meiltä löytyy ekologiset aineet ja välineet niin kotiin kuin yritykseen. Oikeilla aineilla ja välineillä siivous on helppoa, eikä siivousta tarvitse tehdä enää hikihatussa. Oli kyse sitten kalkkitaaroista WC:ssä, likaista hellasta tai lattioiden kiillotuksesta, meiltä löytyy välineet ja aineet jokaiseen ongelmakohtaan sekä tarvittaessa myös apua. Me ollaan avattu siivouskauppa viime vuoden lopulla Helsinkiin Lönnrotin kadulla. Meiltä löytyy siivousvälineet ja aineet ikkunanpesuun, lattianpesuun, pyykinpesuun, löytyy koneet sekä myös vuokralaitteet vaikka oman sohvan pesuun. Meillä alkaa keväällä koulutussarja, missä käydään läpi kodin siivouksen ongelmakohtia. Näihin koulutuksiin voi osallistua kuka tahansa ja näistä löytyy tietoa meidän nettisivuilta. Kevään koittaessa monessa asunnossa on aika kevät siivoukselle. Oikeilla siivousaineilla ja välineillä siivouksen ei tarvitse olla vaikeaa eikä sitä tarvitse tehdä hikihatussa. Monella on hektinen ja työtäyteinen elämä, eikä kaikkea vapaa-aikansa haluaisi käyttää siivoamiseen. Mikäli siisteys kiinnostaa, mutta siivous ei, meiltä löytyy apu myös tähän. Meidät löytää osoitteesta siivouskauppa.fi sekä Helsingistä Lönnrotin kadulta.